No niin, Tupunan rapolttaa Jussi ollaan ruukissa Samilla Minnan kanssa rehvit lähdettiin ajelemaan tuohon huoltoaseman TP:lle päin. Ja noin, niin siellä on Jenna on tekopillun kanssa että vastassa, että aivan 10-20 sekuntia, niin Samille selviää tämä kuukauden kusetus. Sinne vaan. Anna mennä. Ajetaan tästä ohi. Ajetaan ohi, no niin, ajat siihen viereen. Kato. Mitä menee? Siinä on sulle Minnassa vikka. Tervetuloa kun vitut. Tervetuloa poika me sinistetään. Onko tuo? Sami! Tuupa tänne! Oi vittu! Mistä numerosta naat? No prepaidissa mä oon. Etkä muista tarinaa, kuinka Jarkko kävi Tyrnävässä. Onko nää samaa? Ei oo sama liittymä. Suomarta on kyllä ostettu ihan omaa puhelin. Kato vittu kun mä ilinen. Ei saat! No! Mä oon tää kyllä tää tuli hyvin hämärää. Videolle nyt menneekö tilanteet, niin kerro äkkinäiset tuntemukset tähän väliin. Hyvin pettynyt. Oletko ihan vartta pääsit harrastamaan seksiä tänä päivänä? Kyllä. No mutta hei! Tässä Otin 10 kappaletta näkkiä kontrollia. Oliko juomumallia? Ah. Oliko juomukontrollia? Kyllä. Onko tulta kellä?